17.9. Juvennes Ruokalassa yliopistolla. Tässä on 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 seinpalaa ja sitten jotain rehuja. Ja alustava maku kertoi, että tää on hyvää ja kylmäähän tää on, kun en viittiin ottaa lämmintä kanakastiketta, kun se olisi ollut eri hinta. Mutta kuntavaaliehdokas Tampere suosittelee Juvennes Ruokalaa Tampereen yliopistolla. Ihan hyvä. Ollaan yhteyksissä. Annan myös muilla kanavillani ruoka- ja muita vinkkejä, puutarhahoitoa ja muuhunkin toimintaan. Ollaan yhteyksissä. Kuntavaaleissa yhteislistalla haetaan ehdokkaita. 2025 kuntavaalit. Ilmoittautukaa yhteislistalle. Keräätte 10 nimeä ja voidaan sillain niin kuin nämä perunat nauttia ruoan kanssa, niin yhteislista tarjoaa Dontin vaalijärjestelmässä enempi mahdollisuuksia. Se on moro.